Salibändin Suomi-sarjaa Kokkolassa ottelu on päättynyt ja Nibakos ja Merikoski väänsivät aika värikkään pelin 9-6 lopulta. Ottelu päättyi Nibakos voittoon. Vierasjoukkueen parhaana pelaajana palkittiin, taisi olla hattutempun tekijä, Nikos Noro. Minkälainen matsi tänään täällä Kokkolassa nähtiin? No, oli kyllä aika lailla semmoinen, mitä puhuttiin tuossa alkuviikosta, että kaksi semmoista jalkavaa joukkuetta ja Nibakos oli tänään parempi, ei siinä. Ihan vähän jäi meillä piippuun, mutta Nibakos teki tänään enemmän maaleja kuin me. Mitä sanot, mistä johtui se, että jäi vähän piippuun? No, aina sitä selityksiä voisi löytyä, mutta kyllä ehkä niin kuin Nibakos teki meidän pelin vaikeaksi tänään. Että ihan, mun mielestä ihan ansaittu voitto Nibakokselle, että ei pystytty pelaamaan ihan silleen, miten olisi haluttu. Että ihan niin kuin, ei se aina meidänkään huono, että kyllä se oli ehkä kaverin hyvyyttäkin tänään. Sillä vastassa oli tämmöisiä 17-18-vuotiaita vikkeliä kavereita maajoukkueen leirillä olivat viikko sitten pois kotipelistä, niin miltä se noiden nuorten maajoukkueen miesten vauhti tuntui? No minä ehdin nähdä niistä vaan selän, kun minä perässä pysyin. Eli nopeasti menivät? Vikkeliä kavereita, taitavia. Tulee hyviä pelaajia, tekee hyvää Kokkolallekin nuoria hyviä pelaajia. No mitä sanot tuosta oman ketjun pelistä? Itselle hattu temppu, mutta ei se varmaan paljon lämmitä nyt sitten pelin jälkeen, kun ei pisteitä tullut. No ei se lämmitä, että niillä teholla voi heittää vesilintuja, että meidän kenttä ihan ok, otettiin siinä omminkin, meillä paikoille päästä, niin se on aina hyvä ja saadaan sitä tulostakin tehtyä, mutta aina pitäisi pystyä parempaan. No mitäs teidän alkukausi kuitenkin, 3 ensimmäisen pelin 7 pistettä, oliko se ihan hyvä startti? On, se on ollut hyvä startti, että välillä ehkä reineissä ei ole ollut niin hyvän näköistä mitä peleissä meillä peliä. Nyt toivottavasti saataisiin kaikki äijät sieltä telakalta pelaamaan ja reineihin, niin vielä paranee tästä. Ja varmasti joka joukkueella tästä alkukaudesta vielä paranee peli huomattavasti. Että toivottavasti ainakin, että ei ole mitään sählyä sitten loppukausi. Hyvä, kiitoksia Niko kommenteista. Siirretään kameraa sinne valmentajan suuntaan. Juha Laukka, minkä takia Nibakos oli tänään 3 maalia parempi? No Nibakos viimeisteli paremmin ja meidän pallonmenetyksestä tosi nopeita kääntöjä ja puhko puolustuksen kyllä aika mallikkaasti, että päästään katsomaan videolta hienoja syötöyhdistelmiä. Että ehkä tosiaan niin eka erä oli vähän semmoista sähälyä ja pallopomppia ja hermostuneisuutta ja toisen erään puoleen väliin pysyttiin ihan hyvin. Vähän saatiin rauhoitettua peliä ja sitten siihen tuli ne pari maalia sitten sillä meidän pallonmenetyksistä ja ehkä pikkusen 1-1 hävittiin sitten oman pään kulmaväännössä. Että siinäpä se oikeastaan oli, mutta niin kuin tuo Niko tuossa sanoi, niin päästiin ihan riittävästi maalipaikoille, että siinä mielessä ei haittaisi, olisi pari maalia tehty lisääkin. No siihen 3. erän alkuun te kavensitte 6-5. Siinä olisi ollut semmoinen iskun paikka, mutta aika nopeasti tuli sitten se Nibakoksen 7. maali. Joo, siinä oli pieni momentumi meillä, että olisi päästy. Ja tietenkin se ehkä se, jos olisi rankkarissa onnistuttu, niin olisi varmaan päästy siinäkin taas pellin matkaan. Että pienistä asioista kiinni, mutta kyllä tänään niin kuin hyökkäspäässä niin Nibakoksen syöttötaito oli parempi kuin meillä. Että. Sun kollega Jan Salin ennen peliä oli vähän lupaillut, että vauhdikas ja viihdyttävä peli tulee. Oliko tämä tänään sitä? No yleisö varmaan tykkäs, kun tuli maaleja, että siinä mielessä, mutta itse tietenkään ei voi olla tyytyväinen, että vähän turhaan helposti sitten päästettiin puhkoon meidän puolustusta. Ja toisaalta tietenkin sarjanousijana aina lähdetään haastamaan kaikkia, että 2 peliä ihan hyviä tässä alla, niin ihan hyvä luotto niin kuin tulevaisuuteen. Minkälainen tavoite teillä on tälle kaudelle? No minimitavoite on tietenkin säilyminen ja katsotaan mihin riittää, että seuraha jossakin aikavälillä havittelee tietysti jopa divarin nousua, mutta me mennään tässä peli kerrallaan ja kehitetään poikin. Hyvä, kiitoksia kommenteista ja päätä pystyy ja kiitoksia viihdyttävästä salibändiottelusta. Ei, kiitos teille. Hyvät puitteet ja hyvä meininki täällä, että mukava käy. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Turvallista kotimatkaa. Kiitos. Saanko tästä ottaa? Ottakaa ihmeessä.